Mä inhoan näitä, mä aina putoon näissä. Mitäs teet? Tää oli varmaan tää. Mitä tässä tapahtuu? Ymmärräkseen. Mitä? Mitä? Ei jumala! Olisiko sun pitänyt ostaa valkia? Eiku mullakaan ei oo. Eiku... Ai niin, mulla. Onks sä ihan varma niinku, että tarvitaanko se valkia? Miks tossa on jar of pickle? Hello there. Mä näen sut. Täällä on paljon luuttia, mulla ei oo tilaa mitään. Oota, älä liiku, mä tuun sinne, jos mä en tipu tästä. Mä en tippunut. Tänne seuraa mun ääntä! Tänne! Nyt suoraan ja sit painat oveen auki. Oh. Oh! Hui! Jimmy. Se suuttu! Se suuttu! Mä säikäänin ihan jumalattomasti. Mä etin tänne... Se otti sun valkin! Eikö se otti mun valkin? Oh my god. Auttaa! Ulos mun autosta. Mihin sä kuolit? Niin. Katso koiraa. Tai no kettua siis. Se on hieno. Ai. Mitä täällä on? Ne mä menin vähän ohi. No niin, ei siihen mennyt muuta kuin... Ei se vaan ronteen. Mä tapahtuu 1 euro. Your hard work is invaluable to the company. Miksi se antanut yhtään? No! Mun piti ottaa se. No tänne! Minne sä menit? Mä en näe mitään. Eteenpäin. Mitä? Miksi sä kuulostat tolta? Miksi sä kuulostat tolta? Mä voidaan olla ihan pilvessä tästä helvetistä. Oi, se susi, se kettu hyökkää meidän autoon. Mitä vittuu? Hei! Meillä ei oo mitään Oliks sä? Ei jumalita susi! Äijä lautaa! Ui! Nyt kyllä pois ja vähän äkkiä. Eiku se on ruumis! Äkkiä! Nonni, ihan hitaasti tajusin. Mä unohdin ottaa sen mehiläispesänkin. Oh my god, me ei saatu mitään tolta. Me menetettiin meidän auto, me ei saatu mitään. -20 mun kroopassa. Voi vittu. Musta tuntuu, että... Ei jumala, lopeta sitä. Täällä on Tupperi ja Chesteri ja Brackeni samassa... Räkkäni sun takana, ehkä.
Sä et näytä olevan hengissä. Mä lähden vetää. Mulla on semmonen fiilis, että noi mehiläiset tappaa mut. Money. Oikealla ei ollut mitään. Älä ota sitä, se on mun luuttia! Mun luutti! Hämähämähäkki, kipes langalle. Tuli saderakka. Hämähäkin vee. Se näki mut. Mä kuolen! Mä en näe mitään. Sä oot tainnut vetää vähän astmalääkkeitä. Mä cruisailen. Oi mä just luulin, että puu oli giantti. Mä ärsyttää. Jos kettu olisi tappanut mut, sä olisit nähnyt, että mä... Oi, tässä on Coilhead. Älä nyt mua seuraa. Mä haluun explorata. Oota, mitä? Oota, pysy siinä. Mä haluun töötätä sen korvassa. Miksi sitä ei häirittä? Mun pitää mennä sen taakse. Tai jos mä katso sitä. Mä käännyn ja mä tööttää. Oi vittu, mä en ehtinyt töötätä. Onko se niinku elos? Sun tarvii niinku tulla helppaa mua. Tuu nyt kurkkaa mitä mulle tehdään täällä. Se meni uskomaten. Koska se teki sen. Paljon pesat on yleensä, kun välillä ne on joku 130. Ja ne olisi 260. Niin nää on joka